Hyvää päivää! Minä olen saanut 13 uutta Little Pet Shopia. Ja tässä ne tulevat. Tämmöinen ihana ampiainen ja hänen äitinsä. Vaikka eivät olekaan mitään samannäköisiä, mutta silti ovat ihania molemmat. Sitten tulee tämä meidän haskimme, Glitteripetsi. Aivan hirveän sypä. Ja aivan hieno. Hirveän hieno. Ja mäyräkoiramme, joka on toka mäyräkoiramme, koska yksi on jäänyt ruohonleikkurin alle. Hieno. Vai mitä? Sitten tulee Toffee. Olemme ainoastaan keksineet tälle nimen, koska tämä on toffeen värinen. Mutta tämä on kyllä kaksi väriä. Tämä voi olla suklaa tai toffee. Mutta päätimme, että tämä on toffee. Tämä on hieno koira. Meidän eka tommoinen muotoinen koiramme. Olen toivonut tota niin hirveästi. Ja tätäkin kissaa me ollaan toivottu. Olen toivonut, että tää on hieno kissa. Näin. Sitten tulee tämä lintu. Tää on sininen lintu. Hieno lintu. Tuli yllätyspakkauksesta, mun muistaakseni. Tämäkin tuli yllätyspakkauksesta. Ihana kissa. Sitten mä ostin tämmösen baby-pakkauksen. Tämä ihana koira. Se on tommosen ihana. Hän tuo tuohon ja sitten tommonen luukit tuli vielä. Tommonen. Vetään nyt tuohon. No. Sitten yllätyspakkauksessakin tuli tämä hiiri. Aika söpö. Mahtuukohan se tuonne? No, sinne meni. Ja sitten sisiliskokin tuli yllätyspakkauksessa. Ostimme aika monta yllätyspakkausta tänään, koska ostimme tänään nämä kaikki. Hieno tämä sisilisko. Sitten vielä tämmöinen karvapetsi. Karvapää, tällä on karvapää. Ihana. Anteeksi, kun tämä tanssii tässä. Niin, tämmöinen. Toi kaatuu helposti. Sitten tää on niin ihana. Tää on niin ihana. Niin ihana. Ihana petsi. Tää on ihana pupu, niin ihana pupu. Mahtuukohan se tänne? Mahtuu. Siinä oli kaikki. Sitten vielä tavaroita. Tää on siisti tää kauppakärry. Näin. Tää on se tuonne. Sitten tuli tommonen vesimeloni. Sitten omenoita. Piirakka. Tommosta ihmeen heinää. Kala. Ruokakupit. Ja porkkanat. Ja nalle. Ja tuo harja. Ja vielä kaulapanta. Tuommoinen pinkki kaulapanta. Juu. Niin. Nyt siivotaan tämä alue. Siinä olivat minun 13 uutta Pet Shopiani. Nähdään.